Lesi. Onko kaikki hyvin, Plesi? Ei. Ootko menossa nukkumaan? Vaan väsyttää. Tuun nyt tästä alta. Oi, älä purea. Vai purit sä? Mikä toi on? Olis toi pusu vai pureminen? Mä en tiedä. Miten mä saan sen kääntyä silleen, että mä pääsen tuonne toiselle puolelle? Onks tää lihava vai laiha? Hyvä. Mä vaan nostin sen ihan muodon vuoksi. Se oli ihan puhdas. Mut mua vähän jännitti. Eli ennen kuin meette siihen hevosen luokse, niin ensin sanotte sille moi, koska ne todennäköisesti kerkee nukahtaa tässä välissä. Kun ne kuulee, että mä puhun, niin ne ottaa tirsat. Okei. Okay. Ne on viisaita eläimiä, ne tietää, että kannattaa livähtää vielä, että toi puhuu. Okei. Okay. Sitten meette siihen hevosen vierelle ja voi laskea jalustimet alas. Okei. Okay. Ja jalustin mitataan niin, että teillä on sormet tuolla ylhäällä ja sitten pitäisi tulla suoraan teidän kainaloon. Ja se on aika hyvän mittainen. Sitten otetaan riimu pois. Ja sitten talutetaan hevonen siihen keskemmälle pihaan. Ohja tulee käteen täältä alhaalta ylös. Ja se voi mennä tuosta pikkurillia nimettömän välistä, tai siis kuuluu mennä oikeasti. Täytyy katsoa, että se jalka ei mene liian syvälle sinne jalustimeen. Jos käy niin, että sieltä putoo, niin jalka jää kiinni sitten siihen jalustimeen. Eli sen takia on tärkeää, että se on siinä varpaiden heti takana. Okay. Sitten kun lähdetään liikkeelle, niin pitää puristaa molemmilla jaloilla sinne hevosen kylkeen. Eli ei ole tarkoitus puristaa tälleen koko ajan. Ne. Vaan kevyt napautus kylkeen, niin ne lähtee liikkeelle. Sepu heti kuuntelee, että aha, nyt se teki jotain. Ja. Ja se on heti jollain hössä. Ja sitten hevonen kun pysähtyy, vetää, niin sitten niin, molemmista vetää, yhtä aikaa joo. Se pysähtyy. Joo. Ja sitten vaan jos vetää liikaa, niin sitten sieltä löytyy pakko. Se peruttaa. Joo. Vähän pullistaa mahaa, kun sen satulan laittaa. Ja sitten on vähän aikaa seissynyt ja hengittää, niin se saa aina reijaa. Joo. Tosta kiinni. Voiko se tykkää tästä, että siitä ottaa noin päin? Voi. Ne hoitaa toisiakin sillä, kun ne rapsuttaa. Ne repii sen. Joo. Joo, mä nähän luontodokkareet. Joo, ja pehmeistä istut saa tulla. Hyvä. Ja sit tän mä saan sinne miten. Sieltä sit saadaan puolella. Joo, ja sit jalat vähän koukkuu. Joo, ja kantapäät alas. Eli tosiaan molemmat ohjat pitää olla yhtä pitkät. Kyllä. Luonnollisestikin, että sen ei tarvitse mennä päävinossa. Onko viikset hyvin? Niin, sitä mä mietin. Tykkääks mun viiksestä? Ohjeen pitäisi olla niin lyhyet, että ne tulee suoraan sieltä kädestä sinne hevosen suuhun. Arabella ja Valkyri on vähän liian viisaita, niin ne vähän laiskottelee, niin tytöt vähän auttaa niitä liikkumaan reipaammin eteenpäin siellä. Tää on jännää, kun tässä ei näyttää hevosen kasvoi koko ajan. Pitäisikö niitä nähdä? Onko se iloisen näköinen? Nukkuu. Oh, okei. Okay. Hevonen kuvausassistenttina. Ja. Koska tää toimii käytännössä mun dollina ja grippinä. Tää mun hevonen on nyt sitä mieltä, että voitaisko mennä vaan täysiin. Tää on ihan älytön tämmönen selittely. Eli kun lähdetään siihen tölkkiin, niin on selkä suorana, ohjat tiukalla ja vähän puristatte pohkeilla. Ensin käyntiä. Mm-hmm. Sitten kokeillaan vähän tölkkiä. No niin. Hyvä. Mene. Ja sepu sinne jonoon. Hyvä. Nopeasti sinne. No, ei sitten.
Hyvin meni. Kiitos paljon. Se oli hauskaa. Hyvä. Älä vielä. Hei. Älä mene. Älä mene. Se on lauman johtaja. Ahaa. Se meinasi, hänen, osa hänen laumaa menee tuolla. Miten sitä nyt näin menee? Kato mitä puita. Mä et jännitti. Tää toinen on sitten talvella. Kun täällä on lunta hirveä. Tää pystyy ohjaamaan ilmeisesti yhä kekkänä. Hui. Oliko toi se, mikä mulla oli? Näytä mulle, mitä hevosta pussataan. Uudestaan. Tässä tulee kyllä mielenkiintoista kavaa pieni Pistitkö Facebookia vai? Instagramiin. Tuli paljon laikkauksia? No, tuli tuohon tähän kuvaan tuli 2. Okei. Okay.